Tuu tänne näin. Pitäis koittaa, jos poppari onnistuis. Hippijumppi. Ota. Jatka. Pysähdy. Siinä. Ota. Mä pistän joku tikut tälleen näin. Tässä on alue, jonka välissä sun pitää olla. Ai missä ollut? Tehdä ollia. Mä vetäis näitä ei aina tikut päällä. Mä koitan kerran. No tässä näin, kato toi huomaa toi kamera. Hei, mä katson. Älä koske. En mä Se katso. toimii, mä katon jo. Mä katsoin sun suorituksen. Kyllä kai se jotenkin meni. Oota. Mä menisin väärinpäin. No, kyllä se nousee näyttävästi sulla. Kyllä mulla seisoo. Mut mä en oo harjoitellut pitkään aikaa nyt niinku. Nyt vasta kun alkoi nämä kesäajat, että asfaltti jää No ei seisomaan. viimeksi eilen. Mä oon viimeksi, oliks se pari päivää sitten, vähän lautailin mulkkuun kanssa. Kultamulkku. Eikä kultamuna. Austin Powers! Oho. No niin. Treenaa! Aja! Oi! Kimökää korso. Nyt taas mun vuoro. Hei tuo ota. Hei. Mä menen vielä koittaa vauhtia. Okay. Näitten välistä vaan. Mä ehkä ihan niinku just siinä kohtaa tee sitä. Kattoo nyt millain menee. Vilkkuu! Ei, sen poppari ei nyt lähde. Ja ei vain. Ei lähde. Hyvät katsojat. Opetamme teille tässä vaiheessa, kun olemme vähän näyttäneet taitojamme. Miten tehdään ollie? Sinun täytyy ponnistaa, lyödä tämä tänne. Siitä voimasta sinä olet ylhäällä, siirrät jalkasi tänne ylös. Siis sun pitää... Kaikki melkein samaan aikaan, näin. Ei onnistu! Sitten kuuluu tahtonsa mukaan manuaalata. Noin. Näytetään manuaaltaitomme. Oota. Sitten tehdään hippi jump. Se tehdään näin. Ja vauhteista. Ja voi siinä niin tietysti myös tehdä jotain lisuketta. Esimerkiksi näyttää keskaria suorapäin kameraan. Mä jätän ton takkini tohon hetkeksi aikaa. Selvä. Manual! No niin, anna mulle. Oota. Minä haluan välissä. No. Mai taitoni. Melkein kameraa päin. Se oli oikein. Sulle. Häh? Se oli sulle oikein. Niin. Oho, mieluummin tällä päin. Ja sillä Minun on hippi jump stylinen. Aite! Ei sekään onnistu enää. Noin. Noin tehdään hippiä. Noin. Se on niin vaikeeta, että ei uskalla näyttää. Manualat. Vuoru vielä! Se verta vauhtia. Anna manuaali. Ollia. Toi on sit hänen veljen skeittilauta. Oma matkaa. Toi oli kova. Näihin kuviin. Älä vielä! Näihin. Hei, älä vielä. Joo. Mun vääntyi käsi. Mun käsi. Käsi. Sitten vielä yksi ollia. Manuaalivauhti. Koita manuaalina jotenkin. Sieltä. Ei, kamera. Kamera kaatui. Se on taas pystyssä.
Nyt menee! No voi nyt pillukarra. No sitähän minäkin. Ei saanut kunnon vauhteita. Tää on viimeinen yritys. Loppu ennen aikoja vauhteita. Oi. Mikä superflippi. No niin, vauhtia. Toivottavasti tämä onnistuu. No se pysähtyi tällä kertaa.